Kun olin nuori, uskoin kolmeen asiaan. Marxismiin, elokuvan pelastavaan voimaan ja dynamiittiin. Nyt uskon enää dynamiittiin. Sergio Leone. Kuuntelet Viidettä valtaa. Minä olen Otto Juote ja studiossa tuttuun tapaan kanssani on Jari Kuikanmäki. Tänään me keskustelemme muun muassa Parvet-elokuvasta. Ja mistäs muusta? Taiteesta tietenkin. Niin, taiteesta, kulttuurista, elokuvista, varmaan vähän politiikastakin. Mutta aloitetaan tällä Parvet-tapauksella. Eli tosiaan 500 000 euron tuet saanut suomalaiselokuva sai 88 katsojaa. Tällainen otsikko tässä on itselleni auki. Eli elokuvasäätiöltä, Suomen elokuvasäätiöltä 500 000 euroa ja ensi iltaviikonloppuna vain 88 katsojaa 12 elokuvateatterissa. Ja tästä nyt sitten on syntynyt jonkinlainen kohu. Mitäs me nyt tiedämme? Niin, no en tiedä onko se paljon vai vähän tällaiselle elokuvalle. Siinähän kuitenkin on useampi 10 katsojaa. Kun miettii tätä aihetta, niin tämähän nyt ei välttämättä ole sellainen katsojamagneetti. Niin, elokuva kuvaillaan tiedotteessa näin. Fiktiivinen Parvet-elokuva pohjautuu tosielämän tilanteisiin ja tekee tilaa tarinoille, joita ei kuulla. Miten eri taustoista olevat ihmiset kokevat olevansa osa yhteiskuntaa tai sen ulkopuolella? Elokuvan tiedotteessa sanotaan. Eikö se aika hyvin lunasta nuo lupaukset? Eihän sitä juuri kukaan nyt sitten kuulu. Niin, eli tavallaan siihen haettiin tukea ja siihen maksettiin tukea, niin eikö tässä tavallaan saatu just sitä, mitä tilattiinkin? Tässä tavallaan todistettiin pointti. Että 88 mua tässä vähän nyt huolettaa. Tässä voisi nähdä jotain tällaista vähän ikävämpää viestiä. Vähän ehkä kuulla jotain saappaiden kominaa jossain tuossa aika lähellä. Onko tämä joku viesti? Niin, mutta tässä nyt sitten jotkut tahot ovat sitten tuolla ehkä oikeiston suunnalla kohisseet nyt siitä, että tämä nyt on taas tällaista jonkinlaista diversiteettihumppaa, johon on nyt sitten tuhlattu veronmaksajien rahat. Niin mitä mieltä, mikä on viidennen vallan tuomio? Niin, kyllähän se varmasti jossain määrin sitä on, eikä sitä nyt parannettaisi liiaksi kiistää. Mulla, että tämä on aika lailla sellainen teos, minkä voi ikään kuin näkemättä suoraan tuomita. Ihan vaan tällä tiedotteella. Että tämä lisää sitä samaa. Tällaista nyt tehdään. Tällaiselle teokselle saa vaikkapa nyt sitten erilaista tukea ja kannustusta. Näin. Niin, no en tiedä. Mä oon ehkä se, että onko se välttämättä hyvää taidetta, niin se on ehkä eri keskustelu. Ja ehkä tämä oli nyt hieman se, missä mentiin mahdollisesti vihkoon. Tai ehkä missä usein mennään, varsinkin ehkä oikeasta piireissä. Että vedetään yhtä suuruisuusmerkit vaikka sen taiteen suosion ja taiteen ikään kuin arvon kanssa. Että näillä olisi tällainen jollain tavalla johdonmukainen, suoraviivainen suhde. Ja mun mielestä itse asiassa ei ole. Joo, siis tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys, kun puhutaan taiteesta ja puhutaan sen tuottamisesta, että mitä siinä oikeastaan tuotetaan. Sellainen insinöörimieli ehkä, joka ajattelee sellaista ikään kuin tuotantoa, että nyt tuotamme jotain pölykapseleita, niin tavallaan se ei ehkä taivu ihan selkeästi tällaiseen kulttuurin tuottamiseen. Se on vähän hankalammin välillä määriteltävissä, että mitkä ovat ne parametrit, minkä pohjalta arvioidaan sitä, että mitä nyt on tuotettu ja onko se hyvää. Ja niin, sitä ei varmaan siellä tuotantotaloudella laitoksella ehkä pysty ihan täysin täydellistämään. Se ei ole välttämättä sellainen agile prosessi,
jossa vaan sitten tavallaan projekti tuottaa taiteen. Mm. Mut niin vielä tästä Parvet-elokuvasta, siis mäkään en ole tätä nähnyt, en ole tässä ollut 88 katsojan joukossa, ja ihan filosofisistakaan syistä, niin en periaatteestakaan lähde tietenkään, tai en lähde arvioimaan elokuvaa, jota en ole nähnyt. Eli kyseessä voi olla mestariteos, en ota siihen kantaa, mutta tästä varmaan päästään jonkinlaisella aasinsillalla tähän yleisempään taidepolitiikka-keskusteluun ja näistä joistakin puheenvuoroista sitten tosiaan näemme sitten tätä ehkä erilaisten arvomaailmojen eroja, että miten tätä asiaa, miten tähän asiaan suhtaudutaan. Elokuvahan on perinteisesti ollut ehkä tällainen, sitä nyt on jossakin kutsuttu, että se on ikään kuin kaupallisen taiteen muoto ihan siitä yksinkertaisesta syystä. No ei tämä alkaa ollut. Niin, tarkoitan siis kaupallisin siinä mielessä, että siinä tavallaan rahan rooli on iso, koska se maksaa tyypillisesti aika paljon enemmän kuin jokin toinen taiteen muoto, että se, jos nyt haluaa sitten vaikka maalata jonkun taulun, niin se on nyt on tyypillisesti pikkusen edullisempaa kuin tuollainen kokonainen elokuvaproduktio, eli se ikään kuin elokuvat usein kamppailevat enemmän näiden rahakysymysten kanssa ihan nyt johtuen siitä, että mikä se taideformaatti on. Joo, ja siis se, että okei, se on ihan, niin kuin, ihan reilua, tai se on ihan kohtuullinen oletus, että ei lähdetä ikään kuin liikaa tuomitsemaan, tai sellaista, mitä ei olla edes nähty. Että tässähän on vaan tämä 88 valiojoukko, tavallaan nämä hurjapäät, jotka on käynyt sitten vähän irrottelemassa ja viettänyt vähän tämmöisen erilaisen elokuvaillan. Meillä on varmaan katseltu, että onko täällä salissa on joku toinenkin tämmöinen rebel. Mutta sitten kun taas lukee tätä tiedotetta, että tässä tehdään elokuvaa, jonka aiheena on suomalainen kansallisidentiteetti osana kolonialismin historiaa ja perintöä. Ja mä tiedän, että sä oot tuonne uhkapelien ystävä. Tai mä tiedän, ehkä sulla on joku tämmönen tototausta, mistä mä en ole tietoinen. Mutta en ole tietoinen, että sellainen olisit. Niin mitäs veikkaat, että pystyisimmekö me jotenkin rekonstruoimaan tämän niin kuin pääviestin ihan tästä tiedotteesta? Luuletko, että tässä nyt käydään läpi tätä, että millä tavalla vaikka ruotsalaiset tai svekomaanit tai sitten venäläiset ovat käyttäneet Suomea tällaisessa niin kuin kolonialistisessa hyötymistarkoituksessa ja sitten me vapautimme itsemme tällä meidän omalla kansallisidentiteetillämme, isänmaallisuudellamme. Mm. Ja sitä sitten jotenkin juhlitaan ja tykitellään tässä elokuvassa oikein menemään. Mm. Siellä tavallaan sitten tuli Mannerheim ja alkoi lättölätystä. Vapautimme itsemme sortajan kahleista. Mä sanoisin, että mä oon tässä aika pienen kertoimen. Mä luulen, että se on periaatteessa, tai todennäköisesti se on sitä samaa väsynyttä ulinaa siitä, kuinka mekin olemme olleet osa jotain kausaaliketjua jossain tietyssä ajan hetkessä. Ja sen takia meidän pitäisi olla myös vähän silleen niin kuin syyllisiä ja tuntea sitten vähän pahaa mieltä ja huonoa omaa tuntoa. Mm. Arvostaa niitä uussuomalaisia. Tavallaan osoittaa heille, että hei, täällä kyllä oli, täällä tehtiin tervakauppaa ilmeisesti jossain ja johonkin se vaikutti ja tässä oli kaikkia tämmöisiä käänteitä, mutta anyway, niin kuin, että mä oon tosi pahoillani, hymyillä niille vähemmistöille. Näyttää vähän sitä, niin kuin, että on liittolainen, on niiden hyvien asioiden puolella. Mm. Joo, siis tästähän nyt voi tulla tällainen ennakkoluulojemme peili tästä jaksosta, että ehkä se sitten tosiaan olikin jotain aivan nerokasta ja aivan uutta. Ja tässä me nyt vaan todistamme tätä pointtia omasta ahdasmielisyydestämme ja ennakkoluuloistamme. Ootko nähnyt muuten tätä Nils-Erik Ekblomin For Boys-elokuvaa? Tämähän oli siis päihittänyt yhdellä katsojalla tämän Parvet-elokuvan. En ole nähnyt kyllä kumpaakaan. Joo. Viimeksi taisin käydä katsoa tuon uuden Alienin teattereissa. Okei. Tässä olisi siis mahdollisuus katsoa tarinan elokuva miesten välisestä seksisuhteesta.
Ja jos tämmöinen kiinnostaa. Kyllä. Semmoistakin on. Miesten välinen seksi. Pidetään mielessä tämäkin vaihtoehto. Ja se on ihan yhtä luonnollista kuin muukin seksi, mutta ehkäpä kuitenkin sitten vähän erityisempää. Mm. On ehkä semmoinen, että sun pitäisi katsoa enemmän semmoisia elokuvia. Mm. Olla semmoinen ally. Tuommoinen liittolainen. Niin. Mutta niin, siis vielä ehkä näihin moninaisiin näkökulmiin ja ennakkoluuloihin sun muihin, niin tavallaan siis sehän on noin niin kuin epäironisestikin suurten elokuvien ja suuren taiteen voimaa itse asiassa, että me pystymme aidosti saamaan jonkin sellaisen uuden näkökulman maailmaan, jota meillä ei ole koskaan aikaisemmin välttämättä ollut, ja tai ehkä nähdä maailma jonkin toisen ihmisen perspektiivistä, tai vaikka sitten tulla sieltä elokuvasalista ja niin, että olemmekin haastaneet jotkut omat ennakkoluulemme. Mm. Eli tavallaan, että se on mahdollista. Mä en tiedä, että onko nyt tämä Parvet-elokuva onnistunut siinä, mutta jos mä mietin silleen epäironisesti vaikka, otetaan esimerkki vaikka Sidney Lumetin 12 Angry Men, en tiedä, ootko katsonut, tämä on siis upea elokuva. Yksi upeimpia, siis ihan suosikkielokuvia, niin vuodelta 57, suomeksi nimellä Valamiesten ratkaisu. Eli siis tosiaan niille, jotka eivät ole elokuvaa nähneet, niin ei toki spoilata, mutta siis tässä siis se perusasetelma on se, että tässä on murhaoikeudenkäynti ja elokuva sijoittuu sinne Valamiesten deliberaatioon oikeudenkäynnin jälkeen, ja siinä on tällainen nuori latinotaustainen mies, joka on murhasta syytettynä, ja valamiehistö on varma, että hän on syyllinen, paitsi sitten yksi valamiehistön jäsen. Ja siis tämähän on aivan kaikilla tasoilla nerokas elokuva, ja nimenomaan kertoo ennakkoluuloista ja haastaa ihmisiä ajattelemaan sitä, että mitä he luulevat, että on totta, tai tavallaan, että miten sitten nämä erilaiset ikään kuin itseään järkevinä pitävät hahmot ikään kuin sitten joutuvatkin kohtaamaan sen, että he eivät välttämättä olekaan ihan niin objektiivisia tarkkailijoita tässä niin kuin yhteiskunnassa kuin he ehkä luulevat. Eli siis tämä on sellainen niin kuin elokuvan ja hienon tarinan kerronnan aito voima silloin, kun se onnistuu. Ja tuo nyt Lumen esimerkki on tietenkin loistava, että toihan nyt, mä tiedän, olikohan tuossa Rotten Tomatoesissa joku niin kuin 100% audience score tällä kyseisellä teoksella. Joo, eli että tästäkin aiheesta voi tehdä elokuvan. Joo, ja itsekin pidän sitä kyllä ihan mahdollisena. Siis se, että minusta kaikista typerämpiä semmoisia uusnäkemyksiä on se, että vaikka sinä, Jari, et koskaan pystyisi ymmärtämään vaikka rasismia, koska sehän on juuri mahdollista ymmärtää esimerkiksi vaikka kirjallisuuden tai elokuvan kanssa. Mm. Siis ylipäätään sen takia meillä on mahdollisuus vaikka pitää sitä jollain tavalla niin kuin ikävänä tai vaarallisena tai epätoivottavana tai halveksuttavana ilmiönä, on juuri se, että me jotenkin pystymme pääsemään sen ihmisen vaikka kokemukseen, joka sitä rasismia kohtaa. Mm. Sehän on sääliömäistä, että, niin kuin, että tällainen toisen asemaan asettuminen olisi jotenkin yhtäkkiä täysin jotenkin mahdoton projekti. Joo, ja siis sehän on ollut osa tätä, en tiedä siis tästä elokuvasta, mutta siis yksi sellainen aika niin kuin vaarallinen piirre näitä viime vuosien tiettyjä day-ilmiöitä on ollut myös sellainen tietynlainen nihilismi sen suhteen, että ihmiset eivät voi asettua toisten ihmisten asemaan, tai tietyt ihmiset eivät voi asettua toisten ihmisten asemaan, tai ikään kuin koskaan ymmärtää, mistä jossain asiassa on kyse. Silloinkin, jos he olisivat oikeassa, niin sitten minun pitäisi kysyä, että no mitä sitten? Tavallaan se, että miksi sinä minulle tätä kerrot? Enhän minä niin kuin, mä en tiedä, että onko tämä nyt pahempi asia kuin se, että tomaatti tippui lattialle vai ei. Jos kerran minulle ei ole mitään
tämmöistä toivoa edes ymmärtää, että minkä kanssa ollaan tekemisissä, niin miksi minun pitäisi välittää. Mm. Niin siis nimenomaan. Eli että sitten, että miksi sitten edes mennä sinne elokuvateatteriin, jos se vaan on tällainen ikään kuin, että sinua vaan jotenkin henkisesti pahoinpidellään siinä ilman mitään niin kuin tavoitetta, koska tiedämme jo sen niin kuin toivottomuuden, että et sinä nyt kuitenkaan tätä asiaa ymmärrä. Niin, tämä voi olla tosi jotenkin vakava juttu, mutta siis se, että tosiaan niin, mulla ei ole työkaluja tällaisten asioiden kanssa ilmeisesti painia, ainakaan tuon sun teorian mukaan, joten ehkä tämä ei ole hirveän hedelmällinen keskustelu. Mm. Mutta niin, siis puhutaan lisää vielä noista, niin kuin, koska me halutaan olla tasapuolisia, niin me halutaan tietenkin haukkua kaikki, eli otetaan nyt sitten nämä, missä järjestyksessä nyt halutaan mennä, aloitetaanko nyt niistä oikeiston kulttuurin näkemyksestä ja mikä siinä on ehkä pielessä, ehkä tietty käsitteen määrittely nyt on tässä paikallaan, mutta sanotaan ehkä, jos nyt otetaan yksinkertaistavasti vaikka se asenne, että nyt voimme päätellä tästä elokuvasta, että kun se nyt ei sitten tuottanut tämän enempää vaikka katsojia, niin sitten se ei ole taidetta tai sitä ei olisi pitänyt tehdä tai jotakin muuta tällaista, että se hyvä elokuva on sitten se Paluu tulevaisuuteen ykkönen tai mikä se nyt sitten onkaan, sellainen niin kuin yleisön suosikki, niin mitä ajattelemme tästä näkemyksestä? Tässä on tietenkin tasoja. On, ja siis onhan meillä vaikka siis varmasti paljon vaikka oikeistolaisia taiteen rakastajia ja ymmärtäjiä ja kuluttajia. Mutta ehkä semmoinen, ja mä tiedän, että tässä on vähän tämmöinen olkiukon niin kun riski, tai aika isokin sellainen. On. Mutta se on jotenkin aika lähellä sitä. Mutta jos ajatellaan, niin, lähdetään siitä, että ehkä käsitellään nyt tällaisia niin kun ylipolitisoituneita keskustelun avauksia tähän liittyen. Niin, tai siis kun se on tavallaan, se on niin kuin puoliksi oikein ehkä se havainto, siis se, että minusta se on ihan oikea havainto, että tämä nyt tai siis jälleen kerran niin kuin näkemättä tässä nyt vedän johtopäätökset suoraan, että kyse on tällaisesta melko väsyneestä ininästä, joka sitä ei todennäköisesti tuoteta mistään tällaista suuresta taiteellisesta palosta, vaan enemmän jostain, että tällaista ajatuksesta, että tällaista pitäisi jotenkin olla. Että olisi hyvä, että olisi tällaisia asioita. Että joku antaisi viimeinen vähemmistölle äänen ja näkökulman ja toimijuuden. Ja puoli miltsiä tehdä sen leffan siitä. Joo, ja koneelta vähän päälle. Ja sitten vielä 15 tonnia siihen markkinointiin. Se on aika sweet spot. Tässä on vähän siis se ongelma, että kun minä olen vähän sitä mieltä, että itse asiassa se taide ei ole mitenkään niin kuin riippuvainen vaikka politiikasta tai vaikka edes uskonnosta. Että se on ikään kuin oma juttunsa, se on niiden ulkopuolella. Ja se sellainen oire siitä, että joku saattaisi olla jotain muuta kuin oiretta, tai siis saattaisi olla jotain muutakin kuin taidetta, niin minulle on juuri se, että se on, siinä ilmenee tällaista korostettua ikään kuin ideologista päälle liimaamista. Se on joku tämmöinen marksilainen tai antifasistinen tai jollain tavalla niin kuin puoluepoliittinen aktivistitaideteos. Niin silloin se on kyllä jotain, mutta siinä sitten se taide tietyllä tavalla tai sen osa vähenee. Toki tässä on sekin puoli, että taiteilijat, hän ovat usein tällaisia persoonallisuuksia, jotka ovat erittäin avoimia kokemukselle ehkä ylipäätään. Eli yleensä he kanavoivat tai saattavat kanavoida jotain sellaista, mitä he eivät oikein itsekään ymmärrä. Ja se saattaa tulla sellaisten käsitteiden kautta, mitkä välttämättä eivät siihen ihan hirveästi oikeastaan mitenkään liity. Että heillä on vain tarve tehdä jotain ja sitten tekevät jotain. Ja sitten, jos heiltä siitä jotain kysyy, niin he voi sanoa siihen jotain jonkun väsyneen marksilaisläpään jostain kirjasta, jonka he on joskus lukeneet. Mutta se ei ehkä välttämättä ole se asia. Mutta siis paljon on myös sellaista ikään kuin markkinointia, joka sitten esitetään niin kuin taiteena, vaikka se on vain markkinointia.
siinä ei ole mitään sellaista taiteellista aspektia. Mm. Se voisi ihan yhtä hyvin olla kuin automainos. Joo, siis jos mä alan miettiä sellaisia niin taiteilijoita, joista pidän ja sitten yritän alkaa miettimään vaikka heidän poliittisia näkemyksiä, niin toki aika monessa tapauksessa, että mä en itse asiassa tiedä heidän poliittisia näkemyksiä, eikä se oikeastaan kiinnosta. Mutta sitten niin niistä, joista niin satun tietämään sen, niin kyllä niissä kuitenkin sanotaan, että vasemmistolaisia on enemmän kuin oikeistolaisia aika isolla marginaalilla. Ja sitä voi tosiaan miettiä, että mistä se johtuu. Ja tosiaan ehkä tuo voi olla yksi, toi avoimuus kokemukselle, eli se niin kuin persoonallisuuspiirre, eli että olisi hankalaa ehkä olla itse asiassa suuri konservatiivinen taiteilija. Se on lähestulkoon, ne käsitteet on lähestulkoon ristiriidassa keskenään esimerkiksi. Joo, ja siis mä luulen tässä niin kuin aiheuttaa hämmennystä se, että mä luulen, että aika iso osa vaikka jostain semmoista suomalaista talousoikeistolaisista, niin he saattaisivat jotenkin ajatella, että taiteilija on joku ammatti. Että siihen jotenkin niin kuin jossain opinto-ohjauksessa sitten päädytään, että ehkä mä kuitenkin otan nyt sen taiteilijan uran, että mä nyt sitten en mene tähän vaikka LVI-suunnitteluun. Että vähän se oli hölmö, että siinä niin kuin LVI-suunnittelussa on sitten paljon enemmän rahaa tietysti. Siinä olisi ollut niin kuin kasvun mahdollisuuksia. Ja eihän noita sun niin kuin töhäryksiä nyt näköjään kukaan ostaa. Eikö se olisi ollut parempi vaan? Nyt voisi ehkä harkita jotain muuntokoulutusta. Kun sehän on enemmänkin niin, että siis se juuri ei ole valinta. Että taiteilijan on pakko olla taiteilija vähän samalla tavalla kuin Antti Nylellin on pakko olla kirjoittaja. Ja mä luulen, että ne taiteilijat suurin piirtein on mitä, niin ne on pakko olla, jotta ne pääsevät ilmaisemaan sen, mikä ilmaista täytyy. Ja esimerkiksi oma niin kun suosikin kuvanveistäjäni on Arno Brekker. Ja siis hänhän teki tätä uraansa, siis, tai sitä huippua, niin Natsi-Saksassa. Ja oli itse asiassa myös niin kuin puolueen jäsen. Hänen niin kuin veistoksissaan on jotain niin kuin ihmeellistä. Ne on siis, niissä on jotain erittäin vaikeasti määriteltävää, mikä on myös semmoinen niin kuin merkki siitä, että ollaan jotenkin taiteen kanssa tekemisissä. Että jos ne voisivat jotenkin kääntää vaikka jonkinlaiseksi selostukseksi, niin sitten hän ei tarvitsisi niitä veistoksia veistää. Sitten se olisi vaan semmoinen kuvailu. Tämmöistäkin voisi olla. Mutta tässä on kiinnostavaa se, että Stalinhan yritti sitten saada toisen maailmansodan jälkeen niin Breckeria tekemään kommunisteille töitä. Eli Stalin selvästi arvosti Breckeria, hänen niin kuin suurimman vihollisensa hovitaiteilijaa. Eli siinä oli jotain sellaista, mikä selvästi ylitti tämän niin kuin poliittisen ideologian. Brekker kieltäytyi toteamalla, että kiitos, että yksi tämmöinen diktatuuri riittää niin kuin tällä uralla. Ja sitten keskittyi muihin. Mutta se, että mä luulen, että Brekker varmaan olisi ehkä Suomessa sitten varmaan joku vasemmistoliittoa kannattava vegaani kuvaveistaja. Mutta hän olisi kuitenkin kuvaveistaja. Hänelle tavallaan olisi niin kuin vaihtoehtoja olla mitään muuta. Joo, eikä jonkun Riefenstahlinkaan sellaisia elokuvallisia ansioita, niin ei kyse ole siitä, että siinä ei kykyä ja taitoa olisi, että se on ehkä enemmän sitten sellainen moraalinen kysymys. Ja niin, ja kyllähän se valtakunnanjohtaja itsekin jonkin sortin. Niin, kyllähän. Jonkin sortin taiteilija oli. Joo, ja teknisesti ihan kelvollinen, ei siinä sinänsä mitään ehkä. Jotenkin hän sitten edusti muilla areenoilla ehkä. En nyt voi sanoa oikein niin kuin, että paremmin, mutta siis ainakin vaikuttavasti, sanotaan näin. Mutta joo, se on ehkä semmoinen väärinkäsitys. Ja se taideteoshan ei ole semmoinen oikein niin kuin tuote. Siis se voidaan tuotteistaa, mutta se ei ole tavallaan se, mitä tehdään silloin, kun taiteilija tekee taidetta. Että hän
tekee siitä jonkun tämmöisen konseptin tai hän jotain tuote kehittää. Tai ainakaan siis jälleen kerran niin kuin voi olla ihminen, joka vaikka kutsuu itseään taiteilijaksi, joka tekee tällaisia asioita, mutta se nyt ei oikein sitten enää ole se asia. Tämähän on siis sinänsä ihan mahdoton aihe siis se, että puhua jostain siitä, että mikä taide on, varsinkin kun vielä kaiken lisäksi minä puhun siitä. Mutta siis siitähän on silti pakko puhua. Ja onneksi siitä ovat niin kuin muut puhuneet paremmin, niin voimme sitten vaihtelevasti käyttää heidän ajatuksiaan tässä omiemme tukena. Mm. Mutta joo, siis toi, mitä sanoit tuossa ylipäänsä veistämisestä, vaikka kuvanveistosta, mä en siitä niin taidemuodosta mä en ihan niin paljon ymmärrä muuta kuin silleen täysin pintapuolisesti, että tosiaan, että sitten kun näkee vaikka jotain, vaikka Berninin töitä, niin tavallaan siinä sitten alkaa ymmärtää sen, että tavallaan, että miksi kuvan veistäminen on, että ennen kuin näkee sellaisia töitä, niin ei ehkä ymmärrä, että mikä se kuvan veistämisen iso juttu nyt olikaan, että jos on vaan nähnyt jotain niin kuin huonoja kipsikopioita ja sellaista yleistä väsynyttä meininkiä, niin sitten kun jos vaikka käy vaikka Roomassa, niin sitten kyllä sen jälkeen ymmärtää, että miksi kuvanveisto on sellainen niin kuin taidemuoto kuin se on, ja nimenomaan se, että sitä ei pysty sanallistamaan millään muulla tavalla. Että jos sen veistoksen pystyisi selittämään sanoin, niin eihän sitä olisi tarvinnut veistää. Ja sama pätee itse asiassa kaikkiin muihinkin taidemuotoihin enemmän tai vähemmän. Että jos sun pitäisi vaikka maalaus selittää, ja sä onnistuisit selittämään sen, niin eihän se silloin voisi olla hyvä maalaus. Tai että jos se olisi vaikka sellainen maalaus, että sun on pakko selittää se, jotta se ikään kuin avautuu, niin eihän se silloinkaan määritelmänomaisesti ole hyvä maalaus. Että sitä se on vain joku sellainen maalauksen ja selityksen yhdistelmä. Eli kaikissa näissä kuvataiteen tai ylipäänsä kaiken taiteen muodoissa on nimenomaan se, että ne ikään kuin muodostaa sellaisen oman sfäärinsä, oman ilmaisukielensä, joka ei taivu edes niille, välttämättä niille toisillekaan ilmaisukielelle saati, että se välttämättä taipuisi tai avautuisi jollekin tällaiselle, sanotaan, taloustieteen logiikalle tai jollekin tällaiselle pintapuoliselle talouspoliittiselle analyysille siitä, että mitä siinä nyt on yritetty tuottaa. Ikään kuin juuri se, että alettaisiin nyt sitten vertaamaan sitä Berninin veistosta siihen pölykapseliin, niin tavallaan, että ei siinä ole mitään järkeä siinä. Se ei ikään kuin käänny yhdeltä kieleltä toiselle, että mitä siinä on tehty ja miksi, mikä se on. Joo, tässä on mä oon kuunnellut aika paljon tämmöistä podcastia, jonka nimi on tämmöinen kuin Weird Studies. Sitä pitää tämmöinen kuin Phil Ford ja J.F. Martel. Ja siellä nyt on kaikkea itseään kiinnostavaa kamaa, mutta myös tätä niin kuin taidetta on aika paljon sivuttu, koska molemmat ovat näitä myös taidemiehiä. Ja sitten tämän podin kautta törmäsin tämmöiseen hahmoon kuin André Malraux. Ja hän on siis tämmöinen niin ranskalainen kirjailija ja taidefilosofi ja itse asiassa niin kuin de Gaullen kulttuuriministeri jostain sieltä 50-60-lukujen vaihteessa. Ja joo, Malraux on jotenkin tuttu hahmo. Se oli, eikö sen niin, hänellä taisi olla tämä sitaatti, että älä nyt sano sitä sitaattia, kun niin. Mä haluan sanoa sitä. Okei, okay, mä en koko, vielä. Mä koko päivän pyöritellä, tämä on nyt se hetki. Tämä on se hetki. Mä en sen pilata, mutta se antaa. Kun ihmiset kuulee, nyt sä ootte sanoa jotain, että tämä oli aika diippiä shittia. Mutta hän sanoi näin, että taide on ainoa asia, joka vastustaa kuolemaa. Että se on pysyvyyttä katoavaisuuden keskellä ja kapinaa kuolemaa vastaan. Tässä on aika tämmöinen niin kuin Ernst Beckermäinen niin kuin klangi. Mutta sehän on tietyllä tavalla juurikin sitä. Tai siis sanotaan, että se on niinku, toi ei ole ainakaan niinku kelvoton kuvaus sillä, mitä se voisi olla. Et siinä on joku semmoinen niinku traagisen olemassaolon niinku hyväksyminen ja kohtaaminen. Tässä podissa käytti semmoista esimerkkiä, että että taide voisi olla esimerkiksi kuvaus vaikka siitä tunteesta, mikä voi olla silloin vaikka vanhemmalla, kun hän
hän kantaa nukkuvan lapsensa sänkyyn, vaikka sen jälkeen, kun he on käynyt kylvyssä ja sitten lapsi on nukahtanut siihen syliin. Ja kun hän peittelee sen lapsen, niin hän tavallaan ymmärtää, että joku päivä se kasvaa vanhaksi ja joku päivä se kuolee. Siinä niin kuin samassa hetkessä. Eli että ei pakene sitä niin kuin ihmisenä olemisen tilaa, jotenkin hyväksyy sen. Ja sitten niin kuin siitä huolimatta näkee sen niin kuin kauneuden, se, semmoisen niin kuin traagisen asian ikään kuin estetisoimista, niin siinä on aika lähellä sitä, että mitä se noin suurin piirtein voisi olla. Ja sitten samoin, että sehän kurottaa meille niin kuin läpi sukupolvien, just jotkut ranskalaiset luolamaalaukset. Tai siinä on jopa sellaista, että se taide jotenkin näyttäisi, tai hyvä taide näyttäisi jotenkin kummallisella tavalla niin kuin selviytyvän kaikenlaisten maailmanpalojen läpi. Että sieltä se niin kuin tavallaan joku varjelee sitä sen hävityksen läpi. Joku, joka näkee siinä jotain niin kuin tärkeää, kaunista ja merkittävää, säilyttämisen arvoista. Joo, siis toi menee lähelle tietenkin sitä taiteen ja pyhän yhdistelmä, että tavallaan me ymmärrämme intuitiivisesti, että vaikka hienon taideteoksen tuhoaminen, että siinä on jotain sellaista aivan poikkeuksellisen väärää. Eli jopa se, että miten vaikka taide selviää erilaisten maailmanpalojen läpi, niin sehän ei ole sattumaa suinkaan, vaan ihmisillä on jonkinlainen sellainen vaistomainen, useimmiten vaistomainen reaktio suojella sitä myös. Mutta ja toi on tietenkin mielenkiintoinen, että jos tietenkin yksi näkökulmahan on juuri se, että voisi olla, että jossain määrin kaiken taiteen aiheena on ei ehkä välttämättä aiheena, se on ehkä voimakkaasti sanottu, mutta että kaikkeen taiteeseen liittyy kuoleman ja kuolevaisuuden tällainen ulottuvuus jossain määrin, tällainen taiteen ikuisuus, että se on se. Joo, ja C.S. Lewisillahan oli tämmöinen, tai hän piti paljon luentoja tai tämmöisiä radiokuunnelmia toisen maailmansodan aikana, missä hän käsitteli muun muassa taidetta, ja ne oli aika suosittuja, mulle taisi olla Churchillin jälkeen kuunnelluimpia puheita. Ja yksihän niistä oli tämmöisellä otsikolla, että onko kauneudella väliä, kun pommit alkavat tippua taivaalta. Ja tämä on aika hyvä vastaus. Hän niin kuin toteaa, että ihmiskunta on aina elänyt niin kuin oman hävityksensä niin kuin äärellä. Ja ihmiskunnan kulttuuri on, sen on aina täytynyt olla olemassa jonkun itseään valtavasti suuremman ja tärkeämmän varjossa. Mutta silti niin kuin kulttuuri ja taide, niin se jotenkin murtaa itsensä läpi. Ja jos me oltaisiin niin kuin odotettu sitä, että ensin nyt odotetaan, että asiat on jotenkin järjestyksessä ja on turvallista ja tasasta, niin ihmiskuntahan ei olisi koskaan alkanut silloin etsimään kysymyksiä tai vastauksia vaikkapa nyt sitten tieteeseen ja taiteeseen ja kauneuteen. Ja se, että niin kun, mitä ne ihmiset tavallaan tekee vaikka siellä juoksuhaudoissa silloin, kun siellä ei ollut ammunta käynnissä, niin hehän lukivat kirjoja ja aika monet tekivät siellä käsillään jotain taideesineitä tai muita. Eli jotenkin siellä niin kun kuolemanlaakson keskelläkin niin se niin kun vaisto luoda, tehdä. Tuoda jotain, niin se oli jollain tavalla läsnä siellä. Et se on jotenkin
niin kuin tässä mielessä kaikkein tärkeintä. Tästä ei voi kuitenkaan vetää sellaista johtopäätöstä, että Parvet-elokuvaa pitää rahoittaa veronmaksajien rahoilla 500 000 euroa plus 15 tonnia siihen markkinointiin. Mm. Se on niin. Vähän eri kysymys. Niin, ehkä jopa päinvastoin. Joo, mulla on tässä vielä sitaatti Solzhenitsyniltä, katsotaan saisinko mä tämän nyt silleen suomeksi suurin piirtein, tämä on tässä englanniksi. He olivat väärässä ja he tulevat aina olevan väärässä, jotka ennustavat, että taide hajoaa, että se ei elä yli muotojensa ja kuolee. Me kuolemme. Taide jää. Ja niin, Solzhenitsyn toki itsekin kuoli. Teki taidetta varsin vaikeissa olosuhteissa. Mutta joo, siis tuosta ehkä vielä päästään siihen tosiaan tuohon elokuvateemaan takaisin ja Parvet-elokuvan 500 000 euron valtion tukea. Että ehkä jos katsotaan nyt vaikka sitä elokuvankin historiaa, niin kyllä sieltä nyt löytyy niitä tapauksia, jotka sitten ovat tosiaan, että jos heillä nyt on ollut vain se halu ja tahto tehdä vaikka niitä elokuvia, niin he nyt ovat sitten löytäneet tavan tehdä niitä ilman sitä 500 000 euron valtion tukea. Että jotenkin sellainen, mitähän tähän nyt ottaisi esimerkkejä, joku vaikka tyyliin Melville oli Ranskan vastarintaliikkeessä, niin kun oliko Malraux myös, joka tuossa aikaisemmin mainittiin, hänhän sitten teki tästä myös elokuvia tästä nimenomaisesta aiheesta. Esimerkiksi Army of Shadows on ihan loistava ja hänethän sitten cancelöitiin siitä, koska se oli silloin, se taisi olla, olikohan se 68, se oli just silloin niin kuin opiskelijaradikalismin ja Euroopan hullun vuoden aikaan, ja se oli sitten, katsottiin, että se oli vähän tällainen de Gaullistinen kuvaus, liian tällainen patriottinen ja konservatiivinen kuvaus siitä, mistä siinä vastarintaliikkeessä oikeasti oli kyse. Ja se on siis tosiaan huikea tällainen ristiinleikkaus juuri siitä, että kun Melville oli itse ollut siellä vastarintaliikkeessä ja sitten teki elokuvan siitä. Ja mä oon katsonut tämän, ja tämä on aivan mahtava elokuva, ja nimenomaan se oli täysin jotain muuta kuin mitä mä odotin. Se niin kuin täysin muutti käsitykseni Ranskan vastarintaliikkeestä. Ja se oli niin kuin aivan sellainen niin kuin lähes niin kuin shokeeraava se kuvaus siitä tavallaan toivottomuudesta, mitä siihen koko hommaan liittyy. Ja tavallaan juuri se, että sitten sehän on se niin kuin vanha vitsi, että tavallaan kaikki olivat sitten vastarintaliikkeen jäseniä siinä vaiheessa, kun tankit lähestyivät Pariisia. Mutta se todellisuus oli jotain aivan muuta. Tai vaikka sanotaan vielä tästä sotateemasta tai sotataideteemasta, tai vaikka sanotaan Oliver Stonein Platoon, toinen loistava esimerkki. Että Stonehan oli itse Vietnamin sodassa, lähti sinne idealistina ja tällaisena nuorena amerikkalaisena patriottina, ja sitten tuli takaisin sieltä hieman toisenlaisella maailman katsomuksella, ja sitten käytti 10 vuotta siihen, että pääsi elokuvan tekijäksi ja pääsi sitten tekemään tämän Platoonin, joka sitten perustui näihin myös hänen omiin kokemuksiinsa ja sellaisen ikään kuin todentuntuisempaan käsitykseen siitä, mikä Amerikan se koko sotaprojekti siellä oli ollut, ja nimenomaan sen takia sitä ei pystytty tuottamaan. Tai että se käsikirjoitus kyllä heti tajuttiin, että se oli loistava, mutta tällaisista erinäisistä yleisistä syistä elokuva ei päässyt tuotantoon silloin Vietnamin sodan jälkeen, koska se oli aihe, jota ei haluttu käsitellä. Että jos ottaa tällaisia esimerkkejä ja sitten niin kuin miettii tällaisia, niin kuin, että tuossa puoli miltsiä johonkin moninaisuusnäkökulmiin valtiolta ja saadaan 88 katsojaa,
niin jälleen kerran niin tulee nyt vähän mieleen se, että jos en nyt haluaisi tehdä niitä elokuvia, niin he varmaan löytäisi tavan tehdä niitä elokuvia. Että jos Melville löysi sen tavan selvitä Ranskan vastarintaliikkeestä hengissä ja sen jälkeen tehdä elokuvan siitä, tai Oliver Stone vaikka, että ensin selviää Vietnamista hengissä ja sitten tappelee 10 vuotta, että saa sen oman visionsa tuotantoon, niin tavallaan tällainen yleinen vasemmisto ulina siitä, että kyllä nyt on rankkaa ja ei taiteilijaa arvosteta täällä. Ja joo, ja juuri se, että heillä ei ole tavallaan niin kuin vaihtoehtoja, että he on vähän niin kuin sillä tavalla riivattuja, että heidän on pakko tavallaan tuoda se maailmaan. Se, jollei se jotenkin niin kuin tapa heitä kesken prosessin, niin he tuovat sen maailmaan. Mm. Ja mun mielestä niin kuin, Suomessakin musta kiehtovia niin kuin esimerkkejä on vaikka niin kuin Parikkalan patsaspuisto. Että ihminen, joka ei varmaan koskaan saanut senttiäkään mitään taidetukea. Nyt täytyy olla tarkkana itse asiassa tästä vähän nyt sitten. Joo, en ole. Ja tämä on siis tämmöisen Veijo Rönkkösen perustama veistospuisto. Mä olisin käynyt siellä itse kerran. Ja hän on tämmöinen, kuvataan niin kuin itse taiteilija tai itse tehty. Mutta hän on siis tehnyt tämmöisen valtavan elämäntyön, missä hän on tehnyt lähinnä muistaakseni betonista tällaisia ihmishahmoisia veistoksia tänne Parikkalaan. Ja sitten ne ovat siellä aikaa myöten ikään kuin kasvaneet osaksi sitä metsää ja luontoa. Se on huikea paikka. Mutta hän teki sen, koska hänen vähän niin kuin oli pakko tehdä se. Ja se on mielestäni jotenkin kuvaavaa, että sitä kutsutaan tällaiseksi niin kuin itsetaiteilijaksi tai amatööritaiteilijaksi tai miksi ikinä. Koska minusta se kriteeri on juuri se, että hänen täytyy tuoda se. Se ei tavallaan ole oikeastaan kiinni siitä, että onko hänellä joku teoria hallussa tai onko hän vaikka teknisesti taitava tai osaako hän missä määrin nyt vaikka perspektiiviä tai anatomiaa. Onko hänelle annettu lupa tähän? Niin, onko hänellä diplomi? Milläs luvilla täällä nyt taidetta oikein teet? Ja itse asiassa tämä on vähän silleen pelottavaa, jos sanoo ääneen, koska mä pelkään antavan ihmiselle ideoita juuri tämä, että sekin varmaan vaatii kohtaan kuin luvan, taidelupa. Mutta niin, eli se on. Se on selvästi taidetta. Se oli jotain sellaista, mitä hän oli pakko tehdä. Niin, mehän päästiin tässä nyt tavallaan niin, ja siis, sulavasti ehkä siirryttiin vähän jo täältä niin kuin, sieltä niin kuin oikeiston kritisoimisesta nyt tähän niin kuin vasemmiston kritisoimiseen huomaamatta. Mutta siis nimenomaan tällainen niin kuin ihmeellinen väsykkämentaliteetti. Mikä liittyy tai tällaiseen niin kuin jonkinlainen tällainen valtioaddiktiivisuus tai odotetaan, että jostain nyt tulee säätiöltä joku tuki. Niin, että sitä ennen ei täällä kuule pensselit liiku ollenkaan ennen kuin saadaan tästä valtiolta vekselit. Ja kun se tuntuu, ehkä tämä nyt on tässä vähän liioittelua, mutta tuntuu sitten, että just se, että kaikki mihin se valtio koskee, niin että se on vähän sellainen käänteinen midaksen kosketus helposti, että ne on usein aika eri ihmisiä, jotka niitä hyviä hakemuksia kirjoittelee ja sitten tekee niitä hyviä elokuvia. Joo, toki tässä on se ongelma, että ihmiset, jotka lukee kirjoja, niin on usein aika erilaisia kuin ihmiset, jotka kirjoittaa niitä. Mm. ihan näin niin kuin esimerkiksi. Niin, tuossa päästiin vähän tuohon taiteen ikään kuin pakonomaisuuteen tai ehkä sellaisen, voidaanko puhua jopa hulluudesta, että sehän on sellainen, eikö se jo antiikin kreikkalaiset ajatelleet, että nimenomaan ikään kuin taiteilija on tällainen riivattu, hän on ikään kuin possessed, muusat tai
mitkä sitten hänen kauttaan sitten kanavoivatkaan sitä ikään kuin, mitä hänen sitten pitääkään ilmaista tai tuoda maailmaan, niin eikö siinä ole aina vähän sellainen elementti tai paradoksi, jonka kanssa taiteilijat sitten kamppailevat? Siis oikeat taiteilijat, ei mitkään tällaiset poserit. Niin, siis se, että ehkä siinä on jotain samanlaista, sanotaan, siinä on ehkä samanlaisia piirteitä kuin voisi olla jossain, ehkä niin kuin vaikka tällaisessa psykedeellisessä kokemuksessa tai jonkinlaisessa uskonnollisessa kokemuksessa. Eli siinä tavallaan tuodaan jotain, synnytetään jotain tähän maailmaan. Ja sitten jos se ongelma on se, että se jotain on sellaista, että sitä ei voi vaikkapa selittää kielellä. Se ei vaikka käänny tekstiksi tai mikä ikinä se onkaan, niin silloin sille täytyy kehittää jonkinlainen ilmaisutapa. Ja oli se sitten joku tanssi tai maalaus tai veistos tai mikä ikinä, niin se esitetään siinä tavallaan mediossa, tai siis sillä tavalla, miten tämän, en tiedä mikä sillä on muuten oikea sana, onko se joku tämmöinen, mikä se taide on sen taiteilijan päässä ennen kuin se on teoksessa? Jos mä rupesin puhua jostain visiosta, niin mä jotenkin pelkään sellaista, että jotenkin se mielikuva siirtyy jonkin pöhinään. Vai onko se enemmän sellaista, että hän vaan aukaisee jonkun kanavan ja se tulee ikään kuin hänen kauttaan. Että ei hän tiedä sen enempää kuin se teosta katselijakaan, että mikä se on. Mutta se on vaan jotain sellaista, mikä piti päästää tänne. Niin, ja tässä nyt mennään sitten varmaan aika filosofiseen jakoon, että onko sitä taidetta olemassa ennen kuin se tehdään, että onko se sama asia, mikä siellä taiteilijan päässä on ja mikä sitten syntyy tai... Niin, en tiedä, tietääkö se taiteilija, siis enhän minäkään vaikka tiedä sitä, että mistä minun ideani tulevat. Ne nyt vaan tulevat jostain. Saatan olla jossain kävelyllä tai suihkussa ja sitten tulee joku ajatus. Voi olla aika ihan tai huonokin ajatus, mutta ajatus kuitenkin. Ehkä osa niistä tuntuu niin tärkeältä, että ne pitää suorastaan kirjoittaa tai sanoa jossain, että ne eivät häviä. Niissä oli joku juttu. Jokin tunnisti niissä jonkinlaisen arvon. Ehkä se, voisiko se taidekokemus olla jotain sellaista, että siinä tunnistetaan joku suunnitelman tärkeys, mutta sitä ei oikein pystytä edes sitten kirjoittamaan. Se pitää vaan jotenkin sitten ilmaista. Mä just mietin, että me jotenkin pyöritään aika paljon tämän jotenkin kriteerin ja kokemuksen ympärillä. Ja ehkä siinä on tosiaan se ongelma, että se siitä, mikä ei ole ammatti, tutkinto tai teoria, niin se jotenkin yritetään jatkuvasti ahtaa sellaiseen laatikkoon, että meillä on joku virallinen taiteilija. Tässähän on, katsokaa, tässä on diplomeita, tässä on tutkintoja, tässä on, jos jonkinlaista todistusta, on ollut näin monta näyttelyä ja tämmöistä on ollut myynnit. Täytyy olla hyvä taiteilija. Niin, tämä on ehkä sellainen pakonomainen tarve yrittää ikään kuin määritellä sitä. Ja siis osittain nyt mennään ehkä siihen niin kuin katsoja tai kuulija tai kokija puoleen myös tässä taiteessa, koska taidehan on aina tällainen jonkinlainen hyppy, uskon hyppy tai,
tai muu tällainen rohkeutta vaativa teko itse asiassa sekä taiteilijalta, mutta myös siltä, joka sen taiteen kokee. Ja myös taiteen kokeminen on itse asiassa jollakin tavalla, miten se nyt sanoisi, vaarallista. Tai se, että jos ajatellaan nyt, otetaan esimerkki, vaikkapa taidemaun kehittäminen, se, että tunnistatko vaikka hyvän maalauksen. Niin tämähän on sellainen ehkä vähän niin kuin tabuaihe myös, koska tämä ei ole ehkä sellainen asia, mitä on ikään kuin sosiaalisesti hyväksyttävää myöntää, että on ikään kuin tällainen vaikka taiteen ja kulttuurin suhteen jotenkin tällainen vähän niin kuin lukutaidoton, tai että ei osaisi sitä. Eli että ei vaikka osaisi itse sanoa, että onko tämä hyvä taideteos vai ei. Ja siihen liittyvä tällainen epävarmuus, että sitten me haluamme kysyä joltakulta muulta, kriitikolta, sieltä jostain, oliko muita katsojia, kuinka paljon heitä oli, saiko tämä jonkun palkinnon ja näin. Koska me olemme kauhuissamme siitä, että meidän pitäisi osata uskaltaa sanoa se itse, ja sitten kun me ei välttämättä osata tai ei uskalleta, jolloin tavallaan on sitten helpompi ikään kuin mennä piiloon sinne ikään kuin muiden kysyä, että kertokas nyt muut, että miten tämä asia on, koska mä en nyt tavallaan itse halua tai uskalla sanoa, että miten tämä on, että mitä tunnen vaikka tästä taideteoksesta ja mikä siinä on hyvää. Ja niin, onko se usein sellaista girardilaista niin kuin mimeettistä halua, että me haluamme pitää semmoista taiteilijoista, mistä muutkin pitävät tai arvostavamme ihmiset pitävät. Semmoisia ihmisiä me halutaan olla. Ja mä luulen, että on tehtävänantona huomattavan paljon hankalampi kuin se ehkä niin kuin ensi kuulemalta kuulostaa. Eli ikään kuin alkaa miettiä vaikka jostain, että vaikka juuri se, että millaista taiteesta minä pidän, niin se onkin sellainen niin kuin yllättävän ja miksi, ja onko tämä nyt, mitä tästä nyt sitten naapuri Seppo on mieltä? Että niin, ja siis se, että minulla on aika hyvä vastaus voi olla se, että mä en oikein osaa sanoa. Että mä voisin varmaan tässä nyt sitä jotain niin kuin marksilaista niin kuin teoriaa jostain taiteen rituaaliarvosta ja niin kuin Walter Benjaminia mutta se nyt ei oikein ole se juttu, mihin mä yritän tässä niinku päästä. Ja itse asiassa sekin on vähän semmoinen kouppi, tai just juuri se, että että minusta se on virhe niinku korvo tässä niinku taide niinku affekti tai se teos sillä niin kuin konseptilla. Että ikään kuin se jotenkin idea taiteesta olisi jotenkin niin kuin tärkeämpää kuin se taide. Että tässä nyt annetaan tämmöinen niin kuin, että joo, tavallaan toihan on aika niin kuin shaisea toi, mitä mä oon tässä nyt tehnyt, mutta tässä on tämmöinen niin kuin selitys siitä, että miten se olisi niin kuin hienoa. Että oottakaa, kun kuulette, että tässä on nyt tämmöinen niin kuin twisti. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen M. Night Shyamalan juttu, että kohta tästä niin kuin tajuttekin, että olette vähän niin kuin osa tätä teosta. Se oli se jippo, kikka. Joo, ja tämähän myös tällainen tavalla, että osasta taiteestahan voi myös tulla tällainen tavallaan elaboratiivinen vitsi. Että siitä tulee vähän sellainen niin sisäpiirivitsi, että just joku, mitä nyt sitten vaikka jossain Kiasmassa on näytillä, niin tavallaan se on juuri sellainen, että te juntit muuten ette ymmärrä tätä. Ei mekään, mutta me teeskennellään, että me ymmärretään sen tai näin. Eli siitä saattaa helposti tulla myös sellainen, että niin. Antakaapas kun selitän. Että otta nyt sitten te olette pissineet tuonne maitopurkkiin. Ja siinä se nyt on. Ja sitten kun sinne tulee joku syyslomalaisseurue
siellä on vaikka Ritva ja Maija lähtenyt vähän sitten Helsinkiin katsomaan semmoista jotain niin kuin taide-elämystä. Ja sitten siinä silminä on vähän hämmentyneitä, että miten niin kuin tämäkin nyt sitten on niin kuin taidetta. Niin sitten siihen voi sanoa, että mutta se on se koko pointti. Että just siksi se on. Semmoinen, että sen kuuluukin olla juuri tavallaan, että just se, että reagoitte tuolla tavalla, niin se on osa sitä taidetta. Mm. Niin mä tuossa ennen kuin alettiin nauhoittaa, me puhuttiin just tuosta Duchampin. No mennään sinne, joo, Duchampin siihen, siitä mistä kaikki tavallaan alkoi mennä päin prinkkalaa. Syytämme häntä, tai mä en tiedä oliko hän niin kuin oire vai... mitä hän oli? No, mutta mun mielestä hän on siis, kun hän on vähän se niin kuin, tavallaan patient zero, tai siis se niin kuin ensimmäinen potilas. Tästä se epidemia käynnistyy. Ja siis kun ongelmahan itse asiassa mun mielestä ei edes ole siinä niin kuin Duchampissa, vaan siitä, että kun ne niin kuin taideluusarit ei oikein keksinyt sen jälkeen mitään muuta. Että ne vaan tekee, niin kuin, ne loputtomasti tekee niin kuin oman versionsa siitä tuota pisuaarista. Niin siis se vitsi oli niin kuin ensimmäisen kerran hauska. Mm. Se on saattanut olla suorastaan hulvaton. Ja no, haluatko kertoa, mikä tämä nyt on niille, jotka ei, kaikkien ei tarvitse tietää, eikä ole ehkä syytäkään. Joo, eli siis tämähän on siis Marcel Duchampin tällainen veistos, eli se on siis pisuaari, joka on signeerattu ja sitten käännetty sille kyljelleen vuodelta 1917, että pidetään yleisesti tällaisena modernin veistostaiteen jonkinnäköisenä käännekohtana tällaisiin ready-made taideteoksiin. Mä just aloin tuossa niinku miettiä sitä, että tämä on jotenkin silleen niin unohdettava, että silleen, että mä oon just nähnyt tämän, mutta mun pitää oikein miettiä hetki, että onko mä nähnyt tämän, mutta siis tuolla Pompidou Centerissä Pariisissa se, piti oikein googlata, että oliko se nyt siellä, ja sitten silleen, että no olihan se. Mutta siis tästä on kyse, ja se oli ehkä tällainen jonkinlainen statementti häneltä alun perin, että hän sitten vaan signeerasi sen ja laittoi sen pisuarin taidenäyttelyyn. Hmm. Siitä sitten tämä alamäki käynnistyi kai. Joo, ja mun mielestä se, niinku, se niinku kömmähdys, mikä siinä tapahtuu, tai se niinku, missä se virhe niinku tarkalleen ottaen suurin piirtein piilee, on se, että kun tätähän nyt sitten tietysti kauhisteltiin ja kritisoitiin niin kuin monellakin tapaa, ja sitten joku sanoi, että se niin kuin ongelma on se, että kun hän ei ole tehnyt sitä pisuaaria, että se ei ole hänen teoksensa, ja sitten hän vastasi, tai se vastaus siihen on tietenkin se, että taiteilija on se, joka valitsee, ei se, joka tekee. Mutta kun mistä me ollaan tässä koko ajan puhuttu, niin on nimenomaan se, että kun se ei ole valinta, taide nimenomaan ei ole valinta. Että se on tosi pielessä se vastaus. Siis se on ehkä vähän sellainen niin kuin konseptuaalinen kikka tai vitsi tai kritiikki siihen taiteen konseptia kohtaan, mutta tässä tullaan juuri siihen, että onko esimerkiksi vitsi taidetta. Ja nyt mennään aika sellaiselle niin kuin hämärälle vyöhykkeelle, tai että se on vähän niin kuin, tai että voiko vitsi olla vaikkapa kaunis, jos ajatellaan tällaisia tyypillisiä taiteen määritelmiä, vai että onko se sitten jotain muuta jo, että milloin se lakkaa olemassa taidetta ja milloin siitä tulee vaan joku tällainen sosiaalinen kommentaari esimerkiksi, tai jonkinlainen teekkarijäynä, joka on se ensimmäisen kerran hauska, mutta sitten kun sitä 100 vuotta on jatkettu, niin se alkaa olla vähän kulunutta. Niin, tai siis se, että varmaan niin kuin vitsi voi olla kaunis siinä, missä runokin, mä en ole vaan varma, että onko tavallaan kaikki asiat, mitkä on kauniita, niin vaikkapa taidetta. Mm. Taidetta jos voi olla kaunis, mutta se ei ole ehkä se tavallaan, mikä tekee siitä taideteoksen aina. Mm. Ja varmasti tässä on silleen niin kuin tilaa saivarella, että varmaan voi... Kokonaisia väitöskirjoja on varmaan kirjoitettu sitä, tästä aiheesta, ja niiden kirjoittajat varten, nyt tuskissaan kuuntelevat meitä tässä. Kun niin, sitä varten taideyliopistot on perustettu, että siellä ne teoreetikot pääsee sinne vähän tuumailemaan
tekemään sitä niin kuin omaa tulkintaansa Marxista ja Foucaultista ja miettimään, että miten tämä tässä teoksessa näkyy. Tässä nyt on selvästi tämmöinen sorte ja sorrettu asetelma. Tuodaan nyt näkyvästi tälleen taiteen keinoin. Tämä on aika freshia. Silmiä avaavaa. Tämmöistä voisi olla enemmänkin. Mm. Mutta niin, tämä pisuari. Mitä tässä nyt on niin kuin kulttuurissamme tapahtunut? Niin, kun se konseptitaide ei jotenkin ole silleen oikein taidetta. Tämä on nyt sitten, joku voi saa olla tästä erikin mieltä, mutta vaan se taide on sitä taidetta. Eli sen sijaan, että tehdään jokin taide, niin tehdään idea siitä. Nostetaan se idea sen taiteen yläpuolelle. Et tässäpä onkin tämmöinen niin kuin jännä kikka. Tässä on tämmöinen selostus nyt siitä, että taide voi olla ihan mitä vaan, mitä vaikka taideyhteisö päättää tai mitä ihmiset pitävät taiteena. Että oletteko miettineet tätä asiaa näin päin? Niin. Tässä onkin aika tämmöinen yllättävä näkökulma. Että varmaan tämmöistä pohtineet koskaan. Ja sitten kun siitä pisuaarista tehdään ne niin kuin biljoona chiljoonaa iteraatiota, että se taide nyt sitten ei jotenkin tunnu sitä hirveästi menevän eteenpäin. Ne ei pääse jotenkin yli sitä pisuaarista. Ne on jotenkin jumissa siellä aarissaan. Ja toki kun siihen tuodaan vielä sitten joku tämmöinen marxilainen maailmanselitys ja taiteen teoria, ja ruvetaan pohtimaan jotain etuoikeuksia ja sitä, että kuka saa nyt vaikka sitten maalata sen taulun. Että onko se oikein värinen se taiteilija. Eikä nyt puhu siis öljyväreistä, vaan ihan ihonväreistä. Niin siitähän jäädään sellaiseen niin kuin luuppiin. Eli kun taidehan ei ole mitään sellaista, tai se ei ole pelkästään sellaista niin kuin, säilyttämistä ja historiaa. Siitä ammentamista, vaan sehän on myös niin kuin uuden luomista. Ja sitten jos me ollaan jumissa just jossain sukupuolisuuksissa ja niin kuin kaikenlaisissa niin kuin ihmiskehon ihmeellisissä väreissä, niin siitä tulee sellainen niin kuin maailmanpalo, mistä ei niin kuin jotenkin koskaan päästä mihinkään. Et juuri se, että miksi ne on niin väsyneitä, niin on juuri se, että kun ei ne oikein voi olla mitään muutakaan. Se on se, mihin se ilmaisutapa on ikään kuin kaventunut. Siellä ei oikein ole tilaa näköjään hirveästi sitten sieltä pyristelee jonnekin uusiin suuntiin. Unohtaa vaikka se kommunismi ihan hetkeksi kokonaan ja kokeilla, että mitä tapahtuu. Niin, siis jos mäkin mietin tällaista day-taidetta ja että mikä mun kritiikki sitä kohtaa olisi, niin ei välttämättä olisi juuri se sellainen jotenkin, että se olisi tällaista provokatiivista tai rajoja rikkovaa tai muuten haastaisi jotain, vaan nimenomaan se, että kun se ei ole oman perästä ja se on tylsää ja siinä just ei ole mitään semmoista taiteelle ominaispiirrettä, mikä siinä pitäisi olla. Että toisaalta, kuten tuossa aikaisemminkin jo totesin, että ei ihan hirveästi sellaisia niin sanottuja konservatiivitaiteilijoita ole. Ja sille on ihan syynsä. Eli et kyllähän taide on usein jollain tavalla tällainen jotain rajaa rikkovaa tai jotain sensibiliteettiä häiritsevää. Jotain uutta siinä usein yritetään tehdä, että jos siitä kokonaan puuttuisi se, niin se siinä sitten pian sitä olisi enää hankalaa kutsua ainakaan niin kuin hyväksi tai suureksi taiteeksi, että jos siinä ei yritetä tehdä mitään uutta tai paremmin kuin mitä on jo tehty tuhanteen kertaan. Joo, kyllä. Ja siinä nyt jotenkin on edelleen jumissa siinä jotenkin semmoisessa ihmisen osassa, semmoisessa tavallaan nietzscheläisessä niin kuin traagisessa maailmankäsityksessä. Ja tavallaan se on aika triviaali huomio itse asiassa, että on jotain sukupuolirooleja.
kun sitten taas se, että me kaikki tavallaan kuolemme. Se on väistämätöntä, että niin tapahtuu joskus. Joskus on se päivä, kun me, vaikka sinä ja minä tapaamme viimeisen kerran. Niin se on jotenkin kuitenkin sitten erilainen, en tiedä onko sitten tunne vai ajatus vai kaikkia näitä, mutta jotenkin sen edustaminen olisi jotenkin, se tuntuisi tärkeämmältä kuin vaikka tehdä joku semmoinen kehoni luomet -kollaasi, mikä nyt sinänsä, sehän voisi olla ihan jotenkin dermatologisesti kiinnostava. Mutta se olisi mielestäni huonompaa taidetta kuin se, mikä olisi ammentanut sitä ensimmäisestä. Mm. Niin siis kyllähän hyvä taide sanoo tai koskettaa johonkin ikään kuin elämän isoon kysymykseen useinkin. Että jos se ei tekisi sitä, niin miksi vaivautua? Että tavallaan se, että kun se taiteilija herää aamulla, niin juuri se, että kehoni luomet -kollaasi. Että tavallaan, että jos se on se, niin kuin, jos hän aamulla herää ja ajattelee, että tämä on parasta ja tärkeintä, mitä pystyn tänään tekemään. Tai että jos tämä olisi nyt viimeinen päivä elämässä, niin juuri tämän luomikollaasin nyt haluan tuoda maailmaan. Niin tavallaan, että voi kukaan järkevä ihminen ajatella, että tämä nyt on se. Mä rupesin heti miettimään nimiä sille, onko se joku tarina ihossani tai... Tästähän pitää tehdä, mehän voin tehdä tästä, että apurahahakemus. Koholla. Rodullinen omiminen. Tämän kirjoittaa itse itsensä. Tämä voisi laittaa ChatGPT:n kirjoittamaan ja sitten tuonne jonnekin säätiöön. Mm. Joo, tämä täytyy edetä tällä. Ihan siis ei missään taidemielessä, vaan ihan tällaisena niin kuin fiskaalipäätöksenä. Mä luulen, että tästä ehkä ei nyt tässä podissa puhuta enempää, mulla on ihan rahaa arvosta kamaa. Mutta joo, siis se, että jonkun suuren mystisen käsittämättömän äärellä, niin se on korkeampaa taidetta. Siinä on jotain tärkeämpää. Ja tuossa niin kun puhuin tuosta Weird Studies-podista, niin toi Phil Ford puhuu, tämä sanoo, että en nyt muista, kuka se saksalaisen nimi oli. Mutta se jotenkin tiivistyy sellaiseen ajatukseen kuin, että siitä huolimatta, että me häviämme ja kärsimme ja koemme surua ja menetystä, mutta siitä huolimatta, niin tässä se on. Että se on semmoinen niin kuin huuto sitä niin kuin hävitystä kuolemaa vastaan. Et siitäkin huolimatta. Siinä on mielestä jotain samaa kuin tuossa Spenglerin ajatuksessa niin kuin sivilisaatiosta. Tämmöisessä kirjassa kuin Man and Techniques, missä hän kirjoitti, että minulla on suoraan englanniksi. We are born into this time and must bravely follow the path to destined end. There is no other way. Our duty is to hold the lost position without hope, without rescue, like that Roman soldier whose bones were found in the front door in the Pompeii, who, during the eruption of Vesuvius, died at his post because they forgot to relieve him. That is greatness. That is what it means to be a thoroughbred. The honorable end is the one thing that cannot be taken from a man. Joo, ei siis toi on mielenkiintoinen. Just mä aloin miettiä tota niinku, että elokuvateeman kautta juuri tällaisia. Just mietin tuossa ennen lähetystä jotain tällaisia, jos pitäisi mainita, että mitkä ovat suosikkielokuvia, tai toisaalta mitkä ovat parhaita elokuvia, niin
tässä niin kuin mielestäni parhaita elokuvia, ja sitten, että mikä siinä olisi se kriteeri. Niin tämä on myös tällainen niin kuin mielenkiintoinen keskustelu, että kun se ei tosiaan ole välttämättä, siinä mennään vähän siihen taiteen tarkoitukseen ja syvimpään olemukseen. Että esimerkiksi yksi leffa, joka mulle löytyisi mieleen, oli tällaisen japanilaisen ohjaajan Yasuhiro Ozun Tokyo Story, jonka mä itse olen nähnyt vain kerran. Mä just mietin, että se tuli sille intuitiivisesti mieleen, että se voisi olla silleen, että jos mun pitäisi listata joku semmoinen niin kuin top 10 elokuvia, jota mä oon nähnyt, niin mä varmaan laittaisin sen siihen listalle, mutta mä en halua nähdä sitä uudestaan, koska se on jollain tavalla, se tavallaan koskettaa sellaisia tiettyjä teemoja niin voimakkaasti, että se ei, ole sille, että se ei olisi edes viihdyttävää nähdä sitä uudestaan, mutta se tavallaan tekee jotain sellaista, niin kuin mitä taiteen pitääkin tehdä, vähän samalla tavalla niin kuin toi, vaikka se valmiisten ratkaisu, että tavallaan se ei ainoastaan viihdytä, vaan se tavallaan pakottaa näkemään jonkun sellaisen uuden näkökulman elämään. Joo, ja jotkut teokset on sellaisia, että niiden ikään kuin uudelleen kokeminen jotenkin halventaisi sitä ensimmäistä kokemusta. Että siinä jotenkin niin kuin, se olisi jollain tavalla niin kuin väärin sitä taidetta kohtaan. Jotenkin ajaa siitä uusintoja. Että se on eri teos niin kuin sitten muina kertoina. Se on vähän niin kuin se ensimmäinen niin kuin herskapiikki. Se on se, mitä niin kuin moni jää tavoittelemaan, mutta mitä ei koskaan niin kuin saa. Tiedätkö semmoista Samuel Barberin niin kuin Adagio jousille kappaletta? Sultetaan aika usein hautajaisissa. Itse asiassa se soi juuri kun mainitsimme tuossa aikaisemmin, niin sehän tuo nimenomainen kappale soi Platoonin alkukohtauksessa siinä, kun nämä sotilaat tulee sieltä lentokoneesta. Ja sitten siinä on sitaatti, oh young man, rejoice in thy youth. Se on huikea kohtaus. Ja sitten siinä on niitä ruumissäkkejä, joita tuodaan sieltä. Joo, ja mä oon miettinyt pitkään, että miksi mulla on niin voimakas reaktio siihen. Ja miksi se on edes niin kuin surullinen kappale. Mutta siinä on jotenkin, se on jotenkin niin, niin kuin täynnä sellaista kiivasta elämää, että siinä jotenkin tiivistyy semmoinen, se ihmisen elämä, se niin kuin, syntyminen, kasvaminen, eläminen ja sitten pois kuihtuminen. Ja se on uskomaton kappale. Ja tietysti vielä kun rakastan niin kuin selloja ja jousia muutenkin, niin siinä on jotain niin kuin ihmeellistä ja traagista. Ja ehkä sen takia se on jotenkin niin voimakas. Ja jos taas menemme tähän teemaan, niin siinä jotenkin ollaan taas jonkun suuremman äärellä. Siinä on jotain tärkeämpää, jotain ylevämpää, jonka kanssa se on niin kuin tekemisissä. Kun taas sitten se luomikolla asia ehkä sitten olisi. Ehkä jos olisi joku semmoinen, niin kuin, ei vitsi, olisiko joku semmoinen kartta iholla, niin se voisi olla aika hyvä. Tai elämän rastit, kiintopisteet. Läpikotaisin pilkutettu. Pitäisikö me mennä vielä siihen osin varmasti fiktiiviseen ja itse keksimäämme niin kuin suomalaiseen tämmöiseen talousoikeiston taideajatteluun? Sehän oli ehkä vähän se teema. Tai miksi tämä lähdettiin? Niin, se on ehkä se, mikä usein alkaa se levy soimaan silloin, kun puhutaan näistä vaikkapa juuri
kulttuurin valtion tuista tai rahoituksesta, mistä siis itse asiassa olen toki niin kuin jossain määrin ihan samaa mieltä, että en itsekään ole nyt ihan varma, että kuinka olennainen valtiofunktio se on, ja toisaalta, että osaako valtio sitä joka tapauksessa tehdä, vai meneekö se pilalle aina, kun yritetään. Mutta siis juuri se, että tässä nyt varmaan keskusteluaihe aikanakin on tullut hyvin esille se, että taidetta ei mitenkään voi redusoida sellaisiin mitenkään järkevällä tavalla redusoida sellaisiin ehkä tiettyihin tuottavuusparametreihin, mitkä tällaisessa keskustelussa toistuu. Joo, paitsi se on itse kiinnostavaa, että sehän, niin kuin ensimmäinen ajatus olisi se, että siellä nyt varmaan itse asiassa ne oikeistolaiset olisi just mittaamassa sitä sellaisen, niin kuin näin monta 4 metriä tehtiin tuota taulua tänä vuonna. Tässä oli hyvä roi tässä taiderahoituksessa. Vaan tämähän on itse asiassa aika niin kuin vasemmistolainen ajatus. Nimenomaan se, että poistetaan taiteesta sellainen niin kuin uniikkius, sellainen ainutkertaisuus. Ja sitten kun siitä tulee tällä tavalla toistettavaa tai skaalattavaa, monistettavaa, niin se jollain tavalla sitten demokratisoi tämän taiteen. Nimenomaan ehkä niin kuin Walter Benjaminilta. Että siinä jotenkin ehkä en tiedä pyritäänkö vai päädytäänkö ikään kuin pyyhkimään se ajatus siitä, että on jotain niin kuin tällaisia ainutkertaisia teoksia, mitä ei voi jotenkin vaikka kopioida, skaalata, uudelleen jakaa. Et niissä on jotain muutakin kuin ne materiaalit. Niissä on joku sellainen aspekti, mitä markkinavoimat eivät voi tuottaa. Ja se liittyy jotenkin siihen tekijään, jonka kautta se on tullut olevaksi. Joo, ja siis ehkä tässä siis toki usein kun puhutaan vasemmista oikeistajoista, niin sitten helposti huomaamme, että niissä saattaa olla yllättävän paljon samaa, että siellä saattaa olla joku sellainen yhteinen nimittäjä, joku vaikka tällainen hyötyajattelu, tai niin siis utilitarismi itse asiassa on monella tapaa tällainen aikamme syöpä näissä kysymyksissä, että me ehkä näemme sellaisen jonkun tietynlaisen hyötyajattelun kautta, tietynlaisen liian yksinkertaistetun hyötyajattelun kautta, vaikkapa taideteoksia, ja ne eivät redusoidu takaisin siihen. Se voi, sama ajattelu saattaa vaivata sekä vasemmistolaista että oikeistolaista. Joo, ja siis se on minusta heti tavallaan niin kuin virhe, kun ruvetaan taidetta ruvetaan oikeuttamaan jollain muulla kuin taiteella. Että se tuo ihmisille jotain niin kuin kokemuksia ja sivistystä ja jotain kansalaistaitoa, mitä se nyt ikinä sitten onkaan. Tai tämän taiteen liepeillä on tällaisia positiivisia taloudellisia mahdollisuuksia. Tai Suomesta tulee tämmöinen arvostettu taidemaa. Kun sen taiteen pointti on se taide. Se on sen pointti. Että toihan on sitten jo jotain muuta. Se on jotain markkinointia tai eturyhmätoimintaa. Rahankinuomista joltain. Että siinä sitten jotenkin niinku, no, ajaudutaan ainakin ihan muualle. Se ei sitten enää ole sitä. Niin, ja ehkä tässä tullaan myös tällaiseen toimintaan niin kuin korkeana päämääränä tai korkeimpana päämääränä versus sitten, että se on väline johonkin muuhun. Että jos itse nyt ajattelen sellaisia vaikka taiteilijoita, joita arvostan, niin kyllähän ne tapaavat kaikki olla sellaisia, että jos niille nyt antaisikin vaikka rahaa siitä heidän taideteoksestaan, melkein minkä tahansa summan, niin sitten he vaan tekisivät seuraavan taideteoksen tai käyttäisivät sen rahan siihen tai ei välittäisi, että paljonko heillä on rahaa. Että tavallaan sellainen
että sitä toimintaa ei ohjaa itse asiassa, että se voi, raha voi antaa jotain reunaehtoa siihen heille toki, että mitä nyt on vaikka mahdollista tuottaa, mutta että se ei ole sillä tavalla sitä toimintaa ohjaava. Se voi olla toimintaa rajoittava, mutta, mutta tuota, ei sillä tavalla sitä toimintaa motivoiva. Niin, tavallaan se, he tekisivät sitä samaa veistosta niin kuin varmaan mieluummin tota, vaikka nyt sitten marmorista kuin styroksista, mutta jos ei ole marmoria, niin he tekevät sitä sitten styroksista. Mm. Joo, ja siinä on kyllä jotain hienoa. Ja siinä on, se on ylipäätään semmoinen, ja tämä nyt ehkä nyt viimein on sitten sellainen vähän niin kuin oikeiston kritiikki. Että on välillä vaikeuksia käsittää sitä, että jollain ihmisillä on päämääriä, mitkä eivät palaudu johonkin tällaiseen taloudelliseen hyötyyn. Että se ei ehkä päästä sinne niin kuin herra taiteilijan tai rouva taiteilijan päähän tässä mielessä. Niin, se on semmoinen eräänlainen tunnustus. Niin, se on, joo. Eli se on niin kuin, mielenteorian paljastus, että jos ei ymmärrä, että jos joku tekee jotain jostain muusta motiivista kuin rahasta vaikka, niin se on silleen, että kiitos, että kerroit tämän, nyt tiedän, että. Joo, siis se on vähän, mä en tiedä, onko se jotain samaa kuin se, että joku vaikka liittyy Opus Deihin ja lähtee munkiksi vaikka jonnekin. Että sehän on ihan hyvä niin kuin ekonomisti, että miksi se olisi noin tehnyt. Onkaan se tullut jotenkin hulluksi. No siis ehkä mahdollisesti, mutta siis se voi olla jotain muutakin. Että voi olla joku ihan korkeampi päämäärä, mikä nyt, mihin se raha voi liittyä, mutta mahdollisesti vain välineenä siihen korkeampaan päämäärään. Siinä se ei ole välttämättä edes millään tavalla hedonistista, se saattaa olla suunnattoman vaikka tuskallista ja ahdistavaa ja mieltä järkyttävää, mutta silti tota, välttämätöntä. Mutta pitääkö sitä taidetta nyt sitten jotenkin tukea? Tai onko se nyt semmoinen valtion asia? Ja mistä se nyt sitten tietäisi, että kenelle ne rahat pitää antaa ja keneltä ottaa? Tämä parvi nyt oli helppo keissi, mutta joskus tulee hankalampia. Niin, sä oot ehkä tätä maailmaa nähnyt lähempääkin. Mitä mieltä olet? Niin, mä oon itse miettinyt semmoista, että ainakin jos siitä kokeilla, että vaan arvottaisiin ne rahat. Ja nyt voisi tota, ilmoittautua taiteilijaksi. Ja siinä tietysti on sitten se reunaehto, että jos saat rahoitusta, niin et saa tehdä muuta. Ja ne rahat pitää jotenkin käyttää siihen taiteeseen. Ja se taideteos ei saa olla se, että sinä käytät ne rahat vaikka kokaiiniin, vaan siinä pitää olla joku taideteos, mikä tuotetaan. Niin se voisi tuottaa ehkä kiinnostavampia lopputuloksia. Mä luulen, että Suomessa tässä nyt on vähän se ongelma, että kun meillä ei oikein ole ollut monarkkeja eikä aatelisia, niin meillä ei oikein sellaista mesenaattikulttuuria päässyt koskaan syntymään. Eikä ehkä sitä myöten niin kuin, tällä tavalla niin kuin, luonnollista reittiä ei ole vaikka rahoitettu jotain oopperataloja. Sehän voi tulla vähän järkytyksenä, mutta Italiassa niitä nyt vaikka eivät ole rahoittaneet ensisijaisesti jotkut virastot, vaan erilaiset suvut ja kuninkaat ja aateliset. Kun sitten taas Suomessa se ajattelu on mennyt suurin piirtein niin, että kun me nyt halutaan olla tämmöinen ihan ihka oikea maa, niin sitten meillä pitää olla tämmöinen opera ja ateneumi ja tota, tämmöisiä symboleita, mitä niin kuin tämmöisissä muissakin oikeassa maissa on. Et siinä on vähän niin kuin menty ehkä tässä mielessä niin kuin takapuoli edellä sitten puuhun. Et se on sinänsä niin kuin ihan oikea havainto, että joo, että se iso osa tästä kamasta niin kuin on aika kelvotonta, mitä tämä järjestelmä tuottaa. Eikä siinä mitään. Niin onkin. Mutta ehkä se minusta ahdistavampi kysymys on se, että minkä takia ne, no meillä nyt ei mitään rikkaita ihmisiä ole, mutta miksi ne vauraat ihmiset eivät
rahoita sitä taidetta usein edes ostamalla. Että siellä sitten mieluummin ostetaan joku ruma sansiikkeri, että päästään sinne Naantaliin sitten vähän pörräämään kesällä. Että ajatus tavallaan siitä, että olisi joku tämmöinen taiteellinen visio. Tästähän on siis kyllä tietenkin onneksi poikkeuksia, mutta niitä ehkä soisi olemaan vähän enemmän. Joo, ainakin yksi idea, mikä tuli itselle mieleen tuosta, kun mä kuulin tuon, että 500 tonnia on annettu tällaiseen projektiin, että mä katsoin tuossa, jos muutama päivä sitten sattumalta katsoin Christopher Nolanin ensimmäisen leffan, jota ehkä harva on nähnyt, sen nimi on sellainen kuin Following. Ja hän siis oli tehnyt sen silleen viikonloppuisin vähän niin kuin kavereiden kanssa, tuotantobudjetti $6,000 yhteensä. Ja se oli itse aika hyvä leffa. Siis en mä nyt sano, että se on niin kuin mestariteos, mutta siis se on silleen ihan objektiivisesti arvioiden, niin tyylilajissa on hienosti tehty elokuva, ja siitä ihan näkee jo sen orastavan tavallaan tyylin, joka Nolanille sitten myöhemmin kehittyy. Että jos nyt ottaisiin sitten vaikka tuollaisen, sanotaan nyt vaikka tuollaisen 500 000 rahoituksesta, jos se nyt on pakko antaa, niin jakakaa se nyt edes sitten vaikka. Jatkaa se kaikki Jani Volaselle. No, tämä on nyt ehkä kaikki munat samassa korissa, ja se voi olla, että niin se pitäisi tehdäkin. Mutta sitten toinen tyyli voisi olla, että jakakaa se nyt vaikka 100 osaa ja antakaa siitä sitten tollainen budjetti, minkä Nolan tarvitaan Following-leffen tekemiseen. Antakaa se nyt sitten vaikka 100 elokuvan tekijälle. Ja ehkä sieltä nyt sitten joku teki sellaisen tuotoksen, jolla olisi sitten enemmän kuin 88 katsojaa. Niin, se on kuitenkin aika kallis katsoja, se on vajaa 6 000 per katsoja. Niin, eli se on just täsmälleen tuollaisen Nolanin leffan verran per katsoja. Että siinä kokee olonsa varmaan hyvin erityiseksi. Joo. Ja pitää vielä siis niinku sen verran tässä kehua, että toi Kyösti Kakkonenhan muun muassa, niin hän on suuri ja merkittävä suomalaisen lasitaiteen kerääjä ja arvostaja. Että meillä kyllä siis löytyy näitä henkilöitä. Mutta esimerkiksi se, että aika moni suomalainen, vaikka ihan vaikutusvaltainen ja varkas ihminen, on esittänyt huolensa siitä, että kylläpä nykyään käytetään niin kuin huonoa suomen kieltä ja liikaa anglismeja, niin siihen voisi nyt sitten ehkä vasta tiedusteluna tai siis havaintona esittää sen, että kylläpä nykyään Suomessa vaikka rahoitetaan vähän vaikkapa klassikoiden tai muiden kirjojen kääntämistä. Että vaikuttaa siltä, että Virokin on jotenkin tässä nyt kummasti meitä edellä. Tämä nyt voisi olla semmoinen aika niinku luonteva, matalan kynnyksen projekti. Että jos nyt haluttiin jotain muutakin kuin sitä voimakommunismia sieltä jostain yhteiskunta kirjahyllystä löytää, niin tämä nyt varmaan on aika helppo fiksi. Että mitäs vaikka julkaisitte sitten, tai niin kuin osallistuisitte jollain tavalla siihen, että sitä vaikka nyt sitä kirjallisuutta Suomessa enemmän ilmestyy. Joo, aletaanko vetää pakettiin pikkuhiljaa. Otetaan tähän nopeasti vielä, jotta ei mene nyt ihan vaan haukkumiseksi, niin mikä on paras suomalainen elokuva, jos ihan pitäisi sanoa top of the head, niin kehutaan nyt vähän. Kehutaan vähän tähän loppuun. Tai ei tarvitse olla paras, mutta suosikki. Ehkä se on, minulla on varmaan tuo miesten vuoro. Mä taas vastaisin oman kysymykseeni, toi Mikko Niskasen 8 surmanluotia vuodet 72. Siinä on sitä jotain. Joo. Se oli sillä tavalla hankala elokuva, että minähän rupesin siinä sitten niinku pillittämään lopussa. Siinä on tämmönen, se rakentuu
mutta mies saa itkeä siis miesten vuoroelokuvassa. Mutta mä en tiennyt sitä vielä silloin, ja sitten olin sinne, niin kuin, odotin sitä häpeää, kun siellä elokuvasalissa sitten valot tulee päälle. Mutta sitten minä katsoin, että siellä niin kuin molemmilla puolilla siinä oli niin kuin semmoinen kehonrakentaja, moottoripyöräilijä, joka pillitti siinä omiin käsiinsä ja katsoi, että täällä nyt itkee kaikki muutkin. Tämä nyt ei ollutkaan sitten vaan tämä minun niin kuin hauras maskuliinisuuteni, joka paljastui kaikille elokuvakansalle, vaan tämmöinen yleinen ilmeisen jaettu kokemus. Eli suomalaisilla miehilläkin on tunteet. No ainakin joo, tässä elokuvan kautta, tästä katsoessa, niin ainakin vähintään. Ja siis sehän on dokumenttielokuva toki, mutta siinä on kyllä tämmöinen aika iso taiteellinen elementti myös. Mutta niin, kahdeksan surman luotiahan on sitten, sehän on kansallisaarre. Joo, siinähän taisi olla pitkään sellainen tilanne, että siinä oli se filmi hyvin heikossa kunnossa. Eli että siitä ei ollut olemassa hyvää kopiota ja siitä se sitten restauroitiin ja sitä on ihan tuolla maailmallakin näytetty ja kelpaa kyllä näyttääkin. Siinä on sitä jotain. Joo. All right, mutta oliko tämän tässä? Tämä oli nyt tämmöistä niinku taidekamaa. Mä en oikein yhtään tiedä, että onko tästä mihinkään. Vai oliko tämä nyt vaan silleen, että nyt saa sitten hävetä. Voi varmaan kaikki on mahdollista, paitsi taiteessa. Kyllä jo, itse olen sen verran häpeämätön, että en ole huolissani ollenkaan, että näin se pitää ollakin tässä tämän aihepiirin ympärillä. Niin, eikä se ongelma nyt ole se, että taiteesta puhutaan liikaa tässä maassa. Että nyt voitte sitten kertoa paremmin, mikä meni pieleen. All right. Hei, Viidesvalta kiittää ja me varmaan sitten mennään katsomaan vai mennäänkö Parvet-elokuvaa? Niin, sehän ei ole sellainen niin memeettinen elokuva, jos siellä olisi yli 88. Sehän on siinähän on oma merkityksensä sitten. Ehkä se on osa teosta. Orat, hei, muistakaa tilata kanava ja kertokaa kaverillekin. Viidesvalta löytyy Spotifysta, YouTubesta, Apple Podcastsista ja kaikista kunnioitettavista podcast-alustoista. Muistakaa myös kuunnella Suomen nostatuspodia, jota Otto tekee Tuomas Enbusken kanssa. Löytyy kaikista samoista alustoista. Joo, tehkää näin. Viidesvalta kiittää ja kehoittaa teitä taidekokemuksiin. Kokekaa sellaisia. Ne on teille hyväksi. Näkemiin.